Tervetuloa tänne Timpurilta talon YouTube-kanavalle. Tänään me asennetaan tulppa veden-eristen remonttilevyä, ei muuta kuin intro pari. Tää Finfoam tulppa eristelevy sisällä on 2 senttiä vahva uretaani, tommonen vaahtopinnote, joka on kovaa, kiinteätä, kuten toi seinäeriste, mitä täälläkin käytettiin. Ja sitten lisäksi täällä on molemmin puoli lasikuituverkko ja tämmönen ohut betonityyppinen niinku kalvo, jolla saadaan se veden-eriste tiiviiksi. Ja myöskin rakenteellisesti, kun tää on pontattua levyä, tässä on vaan yhteen suuntaan pontti, ei ole täysponttia, niin se, että vesi kun valuu täältä ylhäältä päin, niin se aina menee se seuraavan levyn päälle. Jos sitä asentaa väärinpäin, niin silloin se pääsee sitten aina sinne sisäpuolelle se kosteus kulkemaan, niin muistakaa se, että se asennussuunta on oikein. Sitten myöskin ennen asennusta teillä pitää olla sitten tarvittavia kiinnikkeitä. Löytyy Z-kiinnikkeitä, löytyy O-kiinnikkeitä. Niitä sitten saatte valtuutetulta jälleenmyyjiltä ostettua. Ja muistakaa myöskin ostaa reilusti elastista kittiä, joka soveltuu näiden kyseisten levyjen kanssa ja teidän vedeneristysjärjestelmän kanssa myöskin. Tulppalevy ei teitä rankaise siitä, mikäli teillä on jako muuttuu siellä. Esimerkiksi vanhoissa rakenteissa saattaa olla, että siellä on 40 jakoa, 50 ja 60 samalla seinällä, niin te saatte tulppalevysiä kuitenkin asennettua hyvin. Myöskin se, että siitä tulee saman tien kestävä pinta. Ja tämänhän pystyy saman tien laatuttamaan päälle. Ja teidän ei tarvitse erikseen odottaa mitään laastien kuivumista. Ainoastaan veden eristetään nämä tarvittavat, mikäli teillä tulee pystysauma ja nurkkasaumat. Ja sitten tietenkin lattiaa kohdalta myöskin lattia. Parhaimmassa tapauksessa, jos esimerkiksi jossain remonttikohteessa, vaikka kerrostalossa, laitetaan tulppalevyt seinään, samana päivänä voidaan veden eristää ne nurkat, niin se voidaan välittömästi aloittaa laatotus. Nyt sitten lähdetään asentamaan meidän tulppalevyä. Normaalistihan tää lähdetään valmiin lattiapinnan päältä, esimerkiksi betonilattian päältä. Mutta meillä on tähän tulossa myöhemmin nyt sitten plaanovalo, niin me tehdään tässä vaiheessa se, asennetaan nämä levyt, että se valetaan sitten lattiavalu näitä levyjä vasten, koska muuten sitten meillä menee tuonne rakenteisiin ja seiniin vasten, niin saadaan paljon paremmin tää toimimaan. Ekana meidän pitää leikata se levy oikein mittaiseksi, eli otetaan tälle matkalle mitta. Ja nyt mä laitoin silloin alun perin, koska tää levy on aina 2,60 pitkä, niin tiesin, että kun 2,60 tulee tähän, niin nyt mä laitoin tohon, mihin me saadaan sitten levylle sauma, niin laitoin siihen laudan, niin se on paljon helpompi sitten limittää. Mutta tarkka mitta tälle levylle 241. Eli nyt sitten otetaan sieltä päädystä mitta. 241. Noin. Nyt sitten samalla tavalla leikataan tätä mitä tahansa, esimerkiksi Finfoam eristettä. Tätä voi käyttää käsisirkkeliä, sirkkeliä tai ihan mattopuukon terää. Mutta mä vedän aluksi siihen raapaset tuohon viiva, jotta meillä on merkki, mitä pitkin sitten saadaan leikattua. Sen jälkeen lähdetään menee aika nätisti katkoteräveitsellä poikki. Voi käyttää myöskin sirkkeliä tai vaikka käsisahaa tämän muotoiluun. Meillä on nyt käytössä 2-senttinen levy, koska tähän ei tarvitse sen enempää lämmöeristettä. Meillä on hyvät lämmöeristeet seinässä. Mikäli teillä seinässä on esimerkiksi normaali villa eikä niinku tarpeeksi paljon sitä eristettä, näitä saa eri paksuudella olevia levyjä, esimerkiksi 5 ja 8 senttinen. Eli jos haluaa parantaa tätä seinän lämmöeristävyyttä, niin laittaa 8 senttisen levyn, jotta sitä kylpyhuoneessa ei ole niin kylmä sitten olla. Levy sivuu. Näin ikään. Meidän tarvitsee tälle korjata reikä. Me halutaan piuha mahdollisimman lähelle jotta tuohon saadaan sitten vessapönttö asennettua. Otetaan tuolta mitta, niin semmonen 177, 178.
177, 178, niin siihen kultainen keskitie. Sitten tähän on tulossa siis polttava WC, niin tää tarvitsee sitä varten sähköt. Otetaan tosta 40 senttiä tuolta maasta se. Tai siis 30 senttiä maasta, niin sit se on aika hyvä. Siitä reikä. Noin ikään. Sitten sen jälkeen kun meillä on reikä valmiina sähköjohdolle, meillä on levy valmiina siihen nostettavaksi paikalle ja laitetaan sinne liimat seinään. Tää levy on itselle aika tuttu, kun tätä on tullut käytettyä paljon, kun tänä päivänä tulee näitä seinä-WC:itä tosi paljon, niin tästä tulee tehtyä seinä-WC:lle kaikki kotelot. Sitten otetaan meidän kiinnikkeet valmiiksi tähän. Meillä on O-kiinnike. Otetaan sieltä muutama esille. Jossa siis tulee tämmönen pikku reikä-levy, vähän niinku prikan mallinen, ja sitten se ruvvi. Niitä laitetaan muutama tästä valmiiksi. Ja sitten tuossa näkee hyvin, että tää pitää olla tasainen tää yläpuolen pinta. Eli siinä on tommonen koloni. Otetaan näitä muutama valmiiksi. Tähän sitten ei kannata rupea patentoimaan mitään omia prikkoja, kun tuutte huomaamaan mitä varten näissä on näitä reikiä sitten valmiiksi. Sitten meillä on Z-kiinnikkeitä. Laitetaan myös muutama Z-kiinnike valmiiksi. Sen jälkeen päästäänkin sitten siihen helppo-osuuteen, eli tää levyn paikalleen laittaminen. Eli nyt vaan katsotaan, että se piuha tulee oikeasta paikkaa. Levy sinne päähän. Tiivistemassaa. Sitten vedetään O-kiinnike perään. Noin ikään. Ja sitten otetaan lastalla ja pyyhkäistään se saman tien täyteen. Nämä O-kiinnikkeet laitetaan ainoastaan tänne ihan alareviin ja ihan ylimpään riviin. Nyt tulee nämä meidän Z-kiinnikkeet. Tämä Z-kiinnike tulee suoraan siten, että se laitetaan tätä pontin yläreunaa. Sen jälkeen se ruvvi voidaan vetää hituusen tosta alaspäin, jotta varmasti jää piukaksi. Vähän noin. Ja nyt sitten kun tähän tulee toinen levy, niin se uppoo sitten näihin piikkeihin, jolla sitten taas se pitää se alapää paikalla. Nyt me laitetaan levy tähän seinään, lasketaan seinää pitkin alaspäin silleen, että se uppoo näihin piikkeihin ja sen jälkeen laitetaan taas Z-kiinnike yläpuolelle. Nyt me tiedetään se mitta, eli voidaan vetää tonne liimat valmiiksi ja leikata tuossa sivussa levy ja kun tullaan tähän, niin suoraan päästään nostaa sitten paikalle. Eli tähän tulee liima aina tänne runkoon vasten. Ja sitten tuohon levyjen väliin tulee semmoinen samaa tiivistysmassaa, jota käytettiin noissa Z-renkaissa. Eli tää on saumaus ja tiivistysmassa kaikille materiaaleille. Et selvittäkää aina, että mitä käytätte, jotta se on sitten yhteensopiva valmistajien ja tuotteiden kanssa. Tässä levyssä on se loistava puoli. Ei tarvitse muuhun vedeneristettä kuin nurkkiin ja mahdollisesti noihin pystysaumoihin, mitä teillä sitten tulee sinne. Sitten mennään leikkaamaan se seuraava levy. Tähän menee täysin samalla tavalla kuin kipsilevy. Eli mikäli olette vetänyt se toisen puolen, niin tämä voi taittaa näin naps. Se onnistuu leikata sitten vaikka tältä toiselta puolelta näin. Tai sitten voi leikata suoraan käsisahalla tai muuten sen läpi.
Nyt meillä on liimamassat sieltä seinässä. Meillä on tiivistysmassa levy saumassa. Nyt me voidaan suoraan nostaa tää siihen väliin. Ja Z-kiinnikkeet yläpuolelle. Piuha mahtuu hyvin kulkea siellä takana. Ja me tosissaan jätettiin pikkurako tähän, koska nämä molemmat on tiiviit rakenteita. Jos sitä rakentaa täysin umpeen, ei jätä mitään sinne. Et jos joskus sinne kerääntyy kosteutta, niin se ei toimi. Niin Finfoamin valmistajaohjeiden mukaan pitää jättää pikkurako näihin levyihin, mikäli on Finfoam-eriste seinässä. Mutta mikäli teillä on villaeriste seinässä, niin te voitte suoraan laittaa tämän kiinni siihen, niin tää korvaa samalla se teidän höyrysulu sitten. Tää on ihan loistava levy justiinsa remonttihommissa, koska tää levy ei ole niin perso silleen, että onko se tasan tarkkaa 60 vai 50 jaolla toi. Ja nyt kun siellä on yhtenäinen toi tiivistysmassa nauhana ja tää puntti on oikein päin, niin silloin se on tiivis rakenne. Z-kiinnikkeet paikalleen ja näiden Z-kiinnikkeiden tehtävä on ainoastaan pitää levyä sen aikaa paikallaan, kunnes toi liima tossa takana kuivuu. Noin. Seuraava homma sitten vetää täältä tää sauma kiinni. Sitten vaan taas sama juttu, reilusti massaa. Tiivisten massaa, koska tän ansiosta meidän ei tarvitse sitten vedeeristää näitä saumoja. Tärkeintä tässä on saada oikeasti se liimatiivisteen massa avulla se täyteen se linja. Että jos se pursuu enemmän, ei haittaa. Jos se pursuu vähemmän, niin ei haittaa, kunhan se on aivan täynnä se sauma. Me vedettiin tonne semmonen reilu puolisenttinen sauma ja kuten näette, aivan täynnä koko sauma. Et sen ansiosta tää on vedeeristyksen kannalta niinku toimiva. Sitten jos jää silleen vähän jännittää, että menikö se nyt täyteen, niin siihen voi tästä vielä laittaa sitä sauma-ainetta lisää. Tää on kuitenkin tiivistysmassa. Otetaan nyt esimerkki, että jos mä laitan tähän näin lisää tavaraa, sitten vaan pyyhkäisee se yli. Näin. Tällä voidaan varmistua siitä, että siellä on oikeasti se täynnä. Koska meillä on 60 tää levy ja ihan ei mahu, niin vika me joudutaan leikkaamaan tohon. Mutta ennen kuin me leikataan sitä, niin mä haluan saada tän ikkunauku, koska kohta se on hankalaa sit saada enää näkyville, kun se on kokonaan ummessa. Pitää mennä kokonaan ulkopuolella. No pitäisikö se suosiolla vetää ulkopuolella? Mitä oot mieltä? Nyt sitten mehän jätetään toi reikä tonne taakse, mutta sehän ei meitä haittaa, koska mehän voidaan sitten, nyt me ollaan semmoisella korkeuksella, että me päästään tuolta ulkopuolelta sahaamaan se aukko valmiiksi. Mutta yhden asian mä laitan itselle tänne avuksi. Eli mulla on viivat, missä kohtaa siellä on rungot, koska nyt me taas käytetään tuota O-kiinnikettä. Sitten taas tiivistymässä tänne ylänurkkiin. Siinä jossain, nyt tuli vähän liikaakin. Siinä.
Tossa. Sitten ei muuta kuin seuraava levyjen pari. Sama kuin kipsilevyssä. Mun mielestä oviaukot, ikkunaaukot on aina kaikkein paras ja helpoin vetää yhtenäisenä yli. Mikäli ne pääsee sahaamaan ulko- tai sisäpuolet nätisti. Tässä tapauksessa tää on niin naurettava helppoa mennä multikutterin läpi, niin tietenkin näin päin. Näin helppoa tää on. Muovit takaisin ja viikonlopun vietto. Meillä on nyt viikko täys. Se on siinä. Tosissaan mä vedin jo tossa ennen kuin lähdettiin viikonlopun viettoon, niin noin tonne paikalle ja nyt sit asennetaan muihin seiniin, koska mulla kävi vähän nolosti. Mä luulin, että mulla on autossa liimaa enemmän, mutta sitä ei mulla ollut kuin yksi semmonen vajaapurkki. Oota hetki. Mä vedän tonne vielä tänne päin valmiiksi hiukan sinne päin. Tiivisten massanne. Saadaan puristettua se tiukkaa tätä vasten se levy. No. Se on kiinni pohjassa. Nyt sitten joudutaankin kääntää toi toistepäin, koska me halutaan nämä letkut tähän, koska tähän tulee sitten jakotukipaikka tähän sisäpuolelle veden eristettyä tilaa. Nyt tää sitten pitää laittaa tuonne taakse. No, sitten kokeillaan venyttää ne tosta aliin. Sitten liimat sinne. Se on roska. Vedetään noita vesipeksiputkeja tänne päin, niin laitetaan sinne väliin ilman, että ne osuu tonne reunoille. Seuraava homma, laitetaan meidän suihkuhanakulmat paikalleen. Tää on näppärää, kun nykyään putkarilla on näitä välikepalasia, että saadaan suoraan nämä suihkuhanakulmat kiinni tämmöiseen välikepalaseen. Nyt se on tasan 15 senttiä tosta keskeltä keskelle, niin se menee oikealla tavalla. Sitten meillä on myöskin
Jos se tulee normaali tommonen pesuallas tai muu vastaava, niin sit se vaan laitetaan toisinpäin toi välikepalanen. Niin. Nyt ollaan mitoitettu tohon noin. Näähän tulee aina valmis lattiapinnasta metri ylöspäin. Esimerkiksi mulla kotona, kun mä oon sen verran pitkä ihminen ja suihkut on nykyään niin pieniä, niin mulla on 1,10 m taas tämä keskipiste. Tuossa on suurin piirtein valmis lattiapinta. Tuossa missä meillä on alajuoksu. Mä oon piirtänyt sinne metriin merkki. Sitten mä oon ottanut täältä sivusta päin merkki, että tuohon 30 toinen reikä ja tuohon 45 toinen reikä. Mulla on valmiiksi kuppiporanterä, joka on kokoa 54 milliä. Menee just täydellisesti tähän ympärille. Näin. Se voisi mahdollisesti myöskin olla millin 2 isompi tää reikä, jolla tehdään nämä hanakulmien paikat, jolloin se vaan täytetään sitten elastisella massalla toi reuna. Ja tää nimenomaan reuna pitää mennä vedeneristyksen tolle puolelle, ja mieluiten jos sinne tulee laatta, niin jopa sen laattakerroksen niin kuin kanssa samalle tasolle, mutta minimissään vedeneristyksen sinne toiselle puolelle tää kaulus. Nyt meillä on seinässä merkit, metri korko, sitten otetaan terä siihen. Ja nyt kun meillä on merkit siellä seinässä valmiina, otetaan kuppiporaterä. Mulla oli äsken toi lyhkäisemmällä terällä, niin se on hankalampi tähdätä, mutta kun se on pidemmällä terällä, niin helpompi tähdätä tuohon meidän merkkiin. Noin, painetaan hiukan, se on siinä. Ja sitten vaan pyöritetään vauhdilla ja vähän tälleen pyöritellä vähän sama kuin kipsissä, niin siitä tulee vähän väljempi, niin sitten meille ei jää se tuohon reikään kiinni. Noin. Painetaan siitä ja noin. Sitten otetaan terästä toi Finfoamin tulppalevy pois. Näin ikään. Siinä on meidän hanakulmien paikka. Nyt sitten laitetaan tähän taustalle puu, jolla saadaan sitten varmistettua, että ne hanakulmat pysyy siellä paikallaan, ettei ne tule vahingoskaan tänne päin, sit vaikka mikä tilanne olisi, ja ne saa sitten tiiviisti sinne. Kuten näette, hanakulmat on nyt tukevasti. Tärkein on, kun laitetaan tämmöisiä vesipisteitä, niin kaikki pitää olla tukevasti siellä paikallaan. Ja mä lievää väkivaltaa käyttäen tungin tänne vielä noin tommoset korkopalaset väliin, jotta mä saisin oikeasti niinku aivan tiukkaa tätä vasten. Että koska tää alapuolessa tulee tää peksiputken reuna osuu tohon levyyn ja tässä yläpuolessa on noin tommoset lirvakkeet, jotka tulee tosta yläreunasta, niin ne on nyt kiinni noissa mun elementtilapuissa, niin se tulee pysymään siinä hyvin kiinni. Ja vielä toiselta puolelta sitten pitää laittaa vielä massa sit sinne, niin se on siinä putkariivaille valmis. Nimenomaan tätä tulppavedeneristyslevyä mä oon tehnyt enemmän mitä mulla on sormia käsissä tallella, niin on tehnyt noita vessanrunkoja. Eli käytännössä tää esimerkiksi nykyään on muotia tämmöiset seinävessat. Ja mun mielestä paras tapa tehdä on nimenomaan laatottaa ne kaikki ympäriinsä, laittaa vedeneristykset kaikki ympäriinsä ja sen jälkeen asentaa sinne se vessan kotelo paikalle ja sen jälkeen verhoilla se nimenomaan tämmöisellä tulppalevyllä. Kun tän saa liimalla kiinni ja tätä vasten saa suoraan asennettua esimerkiksi niinku noi seinä-WC-pöntöt, koska tää levy kestää sen paineen. Normaali kipsilevy esimerkiksi ei kestä sitä, että siellä kipsilevy takana pitää olla vähintään vaneri. Mutta tosissaan suosittelen nopea asentaa. Ja tässä ei tarvitse vedeneristää mitään muuta kuin nämä pystysaumat. Eli tuolla missä toi liitos ja tänne nurkkissa missä on myöskin liitos. Ja tietenkin toi lattia nyt, koska lattiaakin löytyy erikseen vedeneristyslevyt, mutta me käytetään tässä tilanteessa ihan normaali betonia sitten siinä alaosassa, niin se pitää vedeneristää. Tietenkään siinä ei ole mitään haittaa, mikäli haluaa vedeneristeä esimerkiksi telata näille seinille, mutta sitä tarvetta ei ole, koska nämä vaakasaumat on vedetty elastisella kitillä sekä tuon rakenteen puolesta, kun se nimenomaan on oikein asennettu se tulppalevyt paikalleen, niin rakenteen puolesta jo se vesi menee pois siitä. Kiitos, jaksoitte katsoa video tänne loppuun asti, mutta älkää vielä karatko. Seuraavaksi näytetään, mitä tapahtuu seuraavassa jaksossa. Pitääkö oikeasti se minuutti odottaa, kun se huomaa heti tuossa eroa, että mä äsken kaadoin vähän nopeammin tohon, niin kyllä siinä vaan ilmaa tulee aika paljon enemmän.